Mikä nipaako se on nyt? Emhaadu dääranna. Nipa. Ai sit tuli nyt nipa. Joo. Sit tuli nipa. Nipa jävä. Tammy. Sammy. Ja Charlie. Charlie, kom. Tämä menee piikkeihin. Joo, ei siellä mitään. Ai joo. Joo, mulla on tuolla sitten sisällä niitä, että otetaan ne pihnoja saatte mukaan. Ai pihka mennäs mennä jäljelle. Joo, ei se häitä. Ai kun toinen meni läpsimään noita vauvoja. Sveja leikkii vähän. Sveja leikkii niitä kanssa, joo, hän tykkää. Ah, tuliko pissa? Joo, tuliko pissa? No hei! Veija onkin hyvä emokas. Niin, mä arvan, että se on... Voi kun... Mitä tuolla on? Ja... No niin, kuka siinä? Jäbäkö se siinä? Jäbäläinen. Katso vähän mitä meiltä kuulkaas näyttää tuolla. Meillä on täällä tämmönen täältä laittamme. Katso minkälainen on. Kiitos.